Hoe man ook een kerk moet zeggen, is het hele. Niet het doel is dat we zeggen, niet dat maakt van ons. Zo nu wie ik ze weer aan mij. Zo nu, we zijn van tijd gemaakt van kunst. Maar dat is niet te merken. Oké. Moet je hier gaan vieren? Mulla on aivan näitä taikavarmu, mut se ei suostu toimimaan. Mulla on aivan näitä taikavarmu, mut se ei suostu toimimaan. Sillä tahtoisin sut loipia ja saada onnes voitimaan. Mä painun pappamiehen luokse, jos sais mun varmuun kuntoa taas. Mä painun pappamiehen luokse, jos sais mun varmuun kuntoa taas. Kun mä palaan kaikki naiset panet suoraan loven lankemaan. Siltä kuulkaa, että kohta saadaan sadetta. Kiitoksia hyvät ystävät! Tuli päätökseen, niin kurjaa kuin se on, jos kiva jatkaa vaikka aamua vastu. Mikäpä hänessä. Mutta ensi kerralla lisää. Sano äiti kuin poikansa pieksi. No niin, tavataan taas.